Eho Motorsportilta moro, tosiaan uusi video. Korjaa vähän mopoja rassailla, vaihdetaan osia toista toiseen, kun oli pitänyt mankista laittaa YSF-osia, että saadaan kuntoon se, niin nyt pitää laittaa takaisin ne. Että joo. Nyt on saatu YSF-pukille ja seuraavaksi ruvetaan ottaa katteet irti, sitten puola irti, sitten mankkiin puola takas, sitten katteet paikalle ja mankkiin muut katteet paikalle ja työkaluja seuraavaksi. Joo, tosiaan näitä videoideoita saa ehdotella, että mitä kuvaa. Sitten kaikkia mopovideoita voi tulla aika monesti ja sitten kun driftingauto aletaan rakentamaan, niin siitä tulee pääsääntöisesti videoita. Saa ehdotella siis. Jos äänenlaatu on huono, niin mulla on ostoslistalla uusi mikki, sitten puhelinpitike nyt tulee ostoskorissa pitäisi olla. Ja se on aika tärkeä, näitä videoita kuvata puhelin on hyvässä paikassa. Ja mikkikin on hyvä, niin kuulee hyviä ääniä ja ei mikään tuommoinen vaikka nyt kompura ääni, niin kuulisi siihen enemmän kuin mun oma ääni. Sitten myös voi odotella, että kuinka pitkiä videoita me tehdään. Tai mä teen. Onko ne semmosia 10 minuutin tai 20 vasta puolen tunnin videoita tai minkälaiset ikinä haluaa. Saa erotuksia ottaa vastaan. Sieltä viimeinen ruutu pitäisi lähteä katteet irti. Näin lähtee. Sitten seuraavaksi otetaan täältä Puolaa. Tosta noin saa. Otan M8 mutterilla kiinni. Se nyt otetaan seuraavaksi. Niin lähtee siihen työkoneelle. Katsotaan, että ne ei ohi. Vähän käännellä vähän. Kävisikö nyt? Onkin vähän huonossa paikassa. Miksi se on tehtävä tänne tuohon laittaa? Valitsi. Meneekö nyt? Ja vieläkään. On kyllä huonossa paikassa. Sinne mahuu. No niin. Saattiin sinne tuo takatteen. Täältä rupeaa irtoamaan. Sieltä meillä lähti Puola. Sitten liittyy pihti.
Tuohan ne näillä lähellä liikkuu veke. Noin. Toisesta vielä kumi pois ja sehän lähti läppärästi. Sieltä meillä lähti puola tosiaan tämmönen näin. Kapistus sitten se pitäisi laittaa tänne. Elikkä tuo pitäisi saada tohon johonkin noin. Siihen pitää nyt kohta tuo asentaa. Sitten tänne laitetaan tuo YSF-vakio ja sitten kasataan kumpikin. Niin, ruvettaisiin asentelemaan. Laittaa osaa. Tuo matkaa ja tänne sinne. Liittimet. Lonkea kans alkalotteen tähän. Peppari. Noin. Hän menee näppärästi. Kulupalakka laittaa puolta menemään. Koittaa ottaa paremmin. Tänne. Tämä uutista. Terveteille mahtossa. Laittikaamme vähän. Uusinta yritystä. Mä se nyt saada sinne niin. Joo. Pian menemään. Räikkä tästä näin. Varsia. Liistin lähdössä. On vielä uusiksi. Se on joku täällä. Kädet. Oliko vähän rikki? Ottapa alusta. Oi, kaikki menee. Entä kuumutta? Sitä omasta. Mitäs tuossa?
tuolta nuo johdot. Sitten tonne. Tämä. Tällä ei niin väliä ole. Sitten kassaamista vaiheeseen. Penkki paikalla täällä. Lähtee sivuun. Ottaisi asenteen. Nyt on vähän tuossa. Tästä saisi pysyä, koska on kova sana. Siitä ei ole penkki pois. Kaikki menee juuri hukkaan. Se vielä sattuu luettu. Tiedätkö sitten 13 ja 10 milliä. Se on. Ei oo varmaan taas näkynyt mitään. Voi itse. Tiedän, että ei pysy siellä se kamera. Heti kaatuu. No voi itse, että on varmaan näkynyt mitään. Joo.
vaan rikki. Kiinni. Siitä tuosta se. Testitään. Eikö niin, vielä pitää tuo johto ja paikalle, kun testit lähtee käyntiin. Jos ei lähde, niin sitten on jotakin pitää korjata sitten. Mistä se minun vedettäisiin tätä? Täällä se on originaalisesti vedetty näin. Joo. Tulppa. Mikähän meillä tulppa siinä? Laittaa vielä päälle. Joo. Uusi. Onko tässä tulppa? On. Oikein. Käänteet kun laitettu nuokin. Se pysyy sinne. On todettu homma. Kyllä mä uskon, että siellä kipinä on, että se lähtee käyntiin, mutta tää ei ikään tiedä. Kyllä se sillä aina pitäisi olla, mutta se ei kumminkaan oo siellä se kipinä. Niin, sehän olisi kun käynnistymistä vaan. Se on joo. Ryppyä osa. Ja siinä. Ryppy. Se on kunnossa, että pitää vaan vielä tämä yysseppä. Tällä siihen voisi laittaa tuo vakio. Sehän se on. Missä se tuolla? Vakio. Tämä paikalle ja sitten katsot paikalle. Tämä onkin hallin nurkalle makkoille, mutta tätä ei jaksa kasata. Sen verran monesti pitää kasata ja korjata miten se liian aina vaan mennyt riski. Sen suhteen nyt on uutettu. Tämä on uusi moottori ostaa. Vähän huono moottori. Oi. Se on vähän kierteä. Koska se on ollut. Minä olen paljon jatkoa tuolla lyhyesti. Oi johan meni kierteä. Räikkein kuuluu ja kiristä.
oli suunnassa. Ei vaan vetoja. Se kohta olemaan. Täällä siellä. Sitten vaan katteet paikalle ja vetoja. Paitsi että tälle ei nyt vetoja oteta. Kipinä tää. Täältä nämä työkalut tuosta noin. Ja sitten vaan vaihtaa kameran paikkaa taas, niin näette mitä tehdään. No niin, sitten aletaan laittaa katteet paikalle. Sinne hienosti ja lähettävästi. Voitaisiin ihan pieni ajopätkä ottaa mankilla. Tää on kypäräväki, joka Opollahan ilman kypäriä ajeta, se on vaarallista. Sitähän voi luulla, että on niin hyvä kuski, että ikään käy mitään, mutta sitten pian tuleekin semmoinen tapaturma, että ollaan ambulanssissa. Kypärä on ehossa. Siellä on tehty vielä 2 viimeistä minuuttia laittaa. Oli kyllä harmi, kun tuo kamera kaatui. Toivottavasti siinä olisi jotakin näkyy, mitä touhuttiin mallinkaan. Kyllähän märkä tuolla vaan, nyt ratkaisen kaikki siinä. No. Täällä ei paljon näppeiluita. Niin, ja sitten viimeinen minuutti paikalle työkaluja siivoja. Jonnekin nurkkaan tämä häpiämään mankilla pikkutesti. Toimii ihan moitteettomasti. Terkuttaan kerran työkalut ja laittaa Yssäpä pois tukilta ja manki ulos ja pikku test drivea. Vielä video. Kaikki. Väliaikana hetkinen paikka ja sitten niin lähettäis testiajuille. Mä lähtee nyt uudelleen käyntiin.
tosiaan nyt aletaan lopettelee videota, eli tykkää, kommentoi, seuraa, mitä näitä nyt on jaakavereille ja kommentoi mitä muuta videota haluat, ne haluatko moppausta vai autosta vai mistä. Joo, se alkaa olla siinä. Katsellaan.